Joo, tässä taas. Mä muistan, että vuosikymmeniä puhuttiin siitä, että rauhan saaminen Lähi-itään vaatisi palestiinalaisten ja Israelin välisen rauhan. Tätä oli monet asiantuntijat sanonut. Olisi tässä viimeisimpänä, mitä oli kuuluisimpänä, John Kerry oli tässä, mitä aikaisemmin, tämä, joka oli mitä Yhdysvaltain presidenttiehdokas ja muita vastaavia ja toiminut aika monessa tehtävässä sinänsä. Ja tällaista hän oli sanonut. Että hän oli myös sanonut, että ei ole erillisrauhaa Israelin ja arabimaailman välillä. Trump todisti ne vääräksi. Se on jo saanut niin kuin iso osa määrä näitä arabimaista menemään rauhaa ja lisää on kuulemma tulossa. Jos joku haluaa miettiä, tässä voi olla taustalla se, että kaikkihan muistaa Saudi-Arabia, miten se surmautti sen journalistin Kaakin, miten se lausutaankin, siellä Turkin lähetystössä, ja siitähän tuli sotkua. Trump sanoi, että antoi sen olla ja otti aikamoisen osumaan siitä. Mitä jos ne nyt pyytää vastapalvelusta, että Saudi-Arabia tekisi rauhan Israelin kanssa? Se voi olla ehkä tulossa. Ja tällä olisikin niin kuin aika merkittävä teko. Se, jos Saudi-Arabia on tätä tekemässä, niin silloin se muuttuisi, koska se on islamin pyhien paikkojen vartija, Mekan ja Medinan. Silloin se ei olisi niin kuin virallisesti sanoa, että okei, Israelin kanssa tehdään rauha, se on valtio, sillä on oikeus olla olemassa, diplomaattisuhteet ja kauppasuhteet ja kaikki muut solmit. Melkoinen muutos. Ja tässähän oli sitten tietenkin, jotkut kritisoi, palestinaiset tietenkin, ja Iran ja Turkki jossain määrin. Mutta, onko niillä merkitystä? Ei niin kauheasti. Palestinalaisilla varsinkaan. Se kuuluisa sanonta on siinä, että rauha tulee silloin, kun toinen osapuoli ei pysty jatkamaan sotaa. Syystä tai toisesta. Tai kukaan ei pysty, tai kaikki ei pysty. Ja tämä on nyt palestinalaisille tullut eteen. Aina, kun ne on mennyt kahakkaa Israelin kanssa, ne on hävinnyt. Ja koko ajan niiden edut pienenee koko ajan entistä enemmän. Jossain vaiheessa niin kuin ne tajuaa, että niiden on itsekin lopetettava. Tai voihan ne jatkaa, mutta ne on täysin eristetty. Ja jotkut sanoivat, että Israelin saarto on ikävä. No niin, on Egyptinkin. Kai useimmat haluaa unohtaa, että Egyptilläkin on maarajaa tässä sen Gaasan suuntaan. Puhumattakaan muista maista, mitä siellä katsoo vähän karttaa, mitä sieltä löytyy. Tämä on Lähi-idälle aika merkittävä tapahtuma. Asiantuntijat oli väärässä. Mikä yllätys sinänsä. Ne ei osannut ajatella oman kuplansa ulkopuolella. Ja niin kuin jotkut puhuu, Trump on sellainen tyyppi, joka sotkee helvetisti. Mutta sillä on aina, se sotkee kaiken. Ajatelkaa niin kuin sanoin, että on laatikko, jossa on palika tietyssä järjestyksessä. Kukaan ei ole päässyt niin saanut palikoita hyvin järjesteltyä, koska ne yrittää aina kiertää ne eri kautta, joka ei onnistu. Trump ottaa sen koko laatikon, ravistaa sen ja sitten antaa takaisin. Koita nyt, toimiiko? Niin kuin sanoin, norsu posliinikaupassa. Mutta se saa tuloksia aikaan. Mikä oli osoitus siitä, että sille tarjotaan rauhanopetia nyt. Ja voi olla hyvä selitys, että saakin sen siinä vaiheessa. Se olisikin aika mielenkiintoista. Mutta perusjuttu oli se, palestinalaisilla ei ole tässä tapauksessa enää merkitystä. Niin surullista se on, kun riippuu kai missä kuplassa on. Ne ei pysty voittamaan tätä sotaansa. Tällä hetkellä, ehkä siihen tarvitaan enemmän aikaa tai muuta. Mutta Israel näyttää, että se on tullut jäädäkseen. Ja arabivaltiot ympärillä on päättänyt tunnustaa sen. Ja tekee diplomaattiset suhteet sen kanssa, koska ne katsoo, että suhteet, kauppasuhteet, poliittiset ja muut suhteet on paljon hyödyllisempiä Israelin kanssa kuin palestinalaisten kanssa. Ja tämä ikuinen sota ei hyödytä niitä. Koska taustalla on myös se öljyn hupeneminen. Seuraavien vuosikymmenten aikana öljy rupeaa vähentymään niissä maissa, niin useimmat alkaa saavuttaa sitä öljyhuippua. Ja uudet tuotantokeinot, niin kuin se liuskeöljy ja säröitysjärjestelmä, on tehnyt sen, että länsimaat, ainakin USA, ei ole enää riippuvainen öljystä. Ja toivon mukaan pienydinvoimalat ja muut energiamuodot alkaa yleistyä, niin öljyä ja kaasua ei enää tarvita. Siinä vaiheessa arabimaatkin huomaa, että kun rahat alkaa vähentyä, tulee ongelmia. Joten niiden täytyy monipuolistaa taloutta ja yrittää saada suhteita aika moneen valtioon, koska enää ei pysty rahalla, öljyrahalla saamaan enää suhteita, että on pakko olla niiden kanssa tekemisissä.
niiden täytyy huolehtia tulevaisuudesta. Ja palestinalaiset ei ole niille kovin iso ongelma. Tai pikemminkin niistä on tullut ongelma niille, joten ne päättää aika uhrata tämän palikka tulevaisuuden kannalta, koska niillä on vähän suurempiakin ongelmia. Joten ehkä tulee jonkinlainen rauha lähitä. Tosin ne maat voi sisäisesti joutua myöhemmin ongelmiin, kun rahat hupenee. Mutta se on aihe toiselle videolle. Tässä kaikki. Jatko.